Moro moro, sehän on sit jälleen kerran. Katsoin haastekarttaa ja Juppi 11 vissiin käyttänyt tän. Ei kun tehnyt tän. Jos tiput alas, kirjoita kill, niin pääset spawn pointille. Kyllä mahtava juttu. Terve Timpuska, tässä olisi mun kartta. Säännöt. Peacefully ei game mode, älä käytä spawn point kartassa on checkpointit. Psst, paljon parkkauria ja tehnyt Juppi 11. Tässä vaiheessa elämää mä voin sanoa jo, että jos kartassa on paljon parkkauria, niin silloin ei kartan tekijä saa päättää sitä, että käytetäänkö tässä spawn pointteja vai ei. Koska minähän käytän spawn pointteja aina, jos siltä tuntuu. Koska mä en halua aloittaa koko parkkauria aina alusta asti. Siitä syystä mä käytän aika usein checkpointteja. Ei kun siis, niin checkpointteja. Joo, ok, nyt on paha. Jes, pääsinkö? En päässy, voi jumaan kiude. Tiedättekö te muuten, että tommoset checkpointit ei auta ollenkaan, että jos mä kirjoitan kill, niin mä aloitan sitten kuitenkin tuolta alusta. Kun taas sitten, jos mä kirjoitan kill ja on oikeat checkpointit käytössä, niin sit mä aloitan sieltä, mistä pitääkin aloittaa. Ja jälleen kerran meni pieleen, voi ei, mä rämpytän tätä hyppynappua kauheasti ja mä oon ihan väärässä taas. Moi, pasunat soivat Timpan kuoleman kunniaksi taas. Ne pasunat mulle pitää metakkaa. Ei hitto, eihän mä pääse tästä ensimmäistä juttua ees läpitte. Voi hyvänen aika sentään, kaveri, kuule nyt teit ihan vaikeen kartan mulle. Mä itken täällä joku, ei mene. Tässä ollaan jälleen kerran väärässä kohtaa, voi jum jam, jei. Alrightiten, nyt tää hyppy on mahdollinen vihdoin ja viimein. Elikkä se oli tosiaan viiden hyppy, ja viiden hypyt ei ole mahdollisia, ellei... No mihin tää nyt tää jummi? Mitä helvattua? Mitä sä nyt jumitat siinä? Viiden hypyt ei ole mahdollisia ilman speed potionia, jotenka se oli mahdoton hyppy. Näin mulle on ainakin sanottu, ja näin mä sen totesin äsken itsekin kyllä. Näin, mitä se sanoi? Level 2, eli tää oli vasta helppo. Ei sitten muuten laittanut mitään spawn pointtia tähän ees. Se vaan laittaa ton checkpointin, että mä voin niinku tuolta kilsan päästä sitten lähteä juoksemaan. Tai no, nyt ei olla onneksi kilsan päässä. No niin, nyt meillä on tässä tää checkpointti käytössä. Semmonen kunnon spawn pointti, niin ei tarvitse sitten aina uiskennella tonne. Kannattaa muuten aina laittaa semmoset nappulat, mikä laittaa spawn pointin, niin voi hitsin pitsi. Miten tääkin on näin vaikeeta mulle? Siis en ymmärrä. Siis nää on oikeesti ihan easy peasy hyppyä kaikki. Mulla on vaan joku semmonen rankka meininki tässä näin. Yes. Hyvä. Ja viimeinen. Ei ollut viimeinen. No vielä viimeinen. Ei! Voi ei. Ei. Mene Timppa. Yritä. Yes. Kukkulan kuningas Timppa sitä itse. Näin, nyt heitetään tähän kyllä nyt sitten spawn point. Näin, ja saadaan tuolta sitten toi checkarikin. Laittoiko se ihan mulle vaan tota noin? Siihen ei meinaa tullut mitään vettä. Jotain siellä dispenserissä olisi varmaan pitänyt olla. Jeps. Tää on aika helppoa, hyvä. Nyt alkaa olla vähän iloisempi mieninkin. Hyppää laava altaaseen, et kuole lupaan. Tähän saa laittaa checkpoint, okei. Okay. Miksi mä haluan täältä hypätä? Miksi mä muuten kirjoitan, kun sehän oli tossa noin viimeinen komento. No voi jummiammi, kuolin! Voi jummiammi, nyt mä oon jossain middle of nowhere. No niin, täällä ollaan jälleen kerran. Wouchista wow, mahtavaa, upeeta. Level 3 lähtee käyntiin. Heitäänpä siihen sitten
Spawn pointit isketty, level 3 lähtee käyntiin. Tää on helppoa, helppoa settiä. Ui, vitsi, mä pelkäsin, että mä putosin. Tässä on muuten aika huono, kun ei näe kunnolla. Mitä se seuraava? Tuolla alhaalla. Näin. Sitten tänne. Okei, mahtava. Toi on aika kaukana. Ei! Toi oli aika paha äsken. Se oli aika. Se oli jo hirveä. Ja sitten tänne. Mahtavaa. Ui! Kieli keskellä suuta, kaverit. Ei näitä taas. Yes. Mitä sä nyt pelleilet sinne? Yes, ekalla! Ekalla vetäsin ekalla. Siihen vähän spoonaria ja sitten... Yes. Mikä on niin iloinen? Yes! Mitä? Tuolla on checkpointti jossain kaukana. Kaukana on checkpoint. Ei täällä mitään checkpointtia, huijat mua, filme. Level 4, mitä tää sanoo? Viimeinen leveli on tämä. Tää on niin easy peasy, että ei mitään problemas en voi hyvänen aika. Heti kun alkaa ole ylimielinen paskiainen, niin heti käy näin ikävät. Mut ei hätää, kaveri. Okei, olin sanomassa, että ei hätää, kaverit. Kaikki on vielä hyvin. Kaikki on vielä mahdollista. Ei, come on nyt! Nyt yrittäkää, hei. Yrittäkää. Kuka on toikaan mahdollinen? Kuinka paljon se on yli? Se on vain yhden korkeammalla. Paljonkaan tuossa väliin blokkiin? 3. Ai se on 4. blokki ja se on yhden korkeammalla. No niin, menihän se, meni. No niin. Joo, alkoi jo epätoivo vähän iskee, mutta ei hätää, ei hätää. Homma hoidetaan. Noin. Mä alan ole aika hyvä tässä. Mut tää seuraava, tää on aika paha. Tää on aika paha. Onks tää taas 3 ja sitten yksi ylemmäs? Onks tää 4? Tää on... Huge! Yes! Se oli aika mahtava. Tulee ihan Wildcraftin grilli mieleen näistä. Kuka teistä on käynyt grillis? Grillipileet. Oli joskus kesällä. Ei kun keväälläkö ne oli. No niin, mahtavaa. Ja loppu häämöttää. Tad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 
Nyt on mahtavaa. Jee! Yeah, hyvä timppaa! Tekijä on Juppi 11 ja kiitos kun pelasit. Astuppa tuohon keskelle. Tuli vaan yhdet ilotulitukset. No ei sen väliä, ei sen väliä. Kiitoksia, kiitoksia tästä parkour-haasteesta. Oli oikeasti aika haastava. Olen pahoillani, että täällä sato koko ajan. Ja jos haluatte lähettää meikäläiselle kartta, niin tuossa sivussa näkyy kaikki olennainen tieto. Tiippa sitä kiittää ja kuittaa ja näkyy jälleen kerran seuraavissa videoissa.